Tervetuloa seuraavaan viikkoa, jonka aikana me syömme pelkkää valmisruokaa. No, melkein pelkkää. No, en kokannut yhtään itse, mutta periaatteessa en syönyt pelkkää valmisruokaa, mutta... niin en kokannut ollenkaan. Ja ei siitä sen enempää. Tervetuloa seuraavaan. Let's go! Musiikka. Sillä nauhalle tallentaminen on valtaosin jo hävinnyt tavallinen. Tällä työskennellä työpaikalla nyt varmaan vain 10 ja kaikki on sitten ilman maskia tällä työpaikalla. Mitenkö se on täältä yksi muut? Eli pizzaa voi laittaa ihan mitä vaan, vaikka maksamakkaraa tai silakoita. Mistä ihan Anastakin? Tämä itse asiassa ole edes mielipidekysymys, vaan Anassan ei kuulu pizza. Pizza on Italiassa valmistettu herkku ja Anaksethan eivät kasva. Sitittää sen sileeksi. Ja jos siihen päähän sitten täytyy pitsi laittaa. Mihin sä hajattelit tota pitsiä? Thank you.
Eli nyt on mennyt viikko, että mä olin mennyt melkein vain valmisruualla. Ja tulos mun muassa on tässä ihan melkein. Mä oon aika kyllästynyt tuohon valmisruuhun. Eli siihen, että ei itse ole laittanut ruokaa yhtään. Ja nyt olisi aika niin kuin käydä vähän soppailemassa vihdoinkin. Kunnon ruokaa, sitten kokkaa itse. Voisi aloittaa tämän päivän vaikka hedelmillä vähän ja tehdä jotain kivaa ruokaa illalla. Kiva, kun olit seurailles. En siis suosittele kellekään. Katsotaan, miten mun terveys lähtee tästä nousuun. Nyt on kulunut muutama päivä ja mä oon syönyt nyt paljon terveellisemmin. On paljon parempi fiilis. Siitä vähän jatkossa. Hienoa. Ja hei.